Jarilla alkaas tässä pieni työpaikkatempaus. Kerropas sie, miten tää kaupparalli nyt käytännössä toimii. Okei, eli 20 sekuntia aikaa lähtee tästä. Niin paljon tavaraa saa mukaan, kun kerkeää kasata. 20 sekkaa. No niin, ei muuta kuin lähdetäänpä lähtöasetelmiin. No niin Jari, onko siellä valmiina? Kyllä. Jes, valmiit, paikoillanne ja hep! Ja stop! Joko loppu? Kyllä, siinä meni 20 sekuntia. Mitä? Jotakin tuli. Siellä on paljon lihatuotteita. On sitä makkaraa, on siellä vähän keksiäkin. Minä ajattelin, että mä sen kerennyt tuonne asti. Ei tuolla tahilla. Oli muuten nyt. Niin. Ja sitten ei muuta kuin maksu ja ulos. Kaupparalli on päättynyt.